Now! Outi, saanko kertoa sieltä traumatisoivan kokemuksen? Saanko? Joo, no siis kun mä istuin tuossa niinku puhuin Saaran kanssa jotain, ja sit mä istuin siinä niinku. Sit siihen viereen tulee niinku, tai siihen tulee yhden poikalauma, jotka haisee ihan Akselle. Ja sit se silleen hello yksi poika siinä. Ja sit se silleen, are you finished? Ja sit mä ollaan silleen yes. Ja sit niinku ne haisee ihan tosi pahalle, tai siis niinku Akselle, liialle Akselle, joka on tosi pahan hajuista. Ja sit niillä hiukset on just silleen niinku just niinku tosi sellaiset ja sit niinku sit ne jotain siinä niinku selittää jotain ja sit siihen tulee onko se Danike joka tuli? Joo, he yritti iskeä niin. Hennaa. Ja sit se vaan kosketteli mun hiuksia ja hyi vittu eiks se hyvä? Se oli ihan hirvittävää. Ja nyt meidän täytyy lähteä. Ei, mä en lähde minnekään, mä pysyn tässä. Henna, mutta mä tarvin sua automaatille. Ai okei. Automaatille, tuu säkin. Taasko? Automaatti. Hei Anni!